No niin, iltaa tältä pajalta ja nyt on tämä kahmarikauha tässä työn alla, niin kuin on tainnut sanoakin, että tässä on hitsottavaa. Se on tämä, täällä pohjassa mennään lähtöön huudella tuollaiset sukset tässä pohjassa, että se ei pidän tästä mä itse pohjan elinikään, että se on, nämä sukset ottaa sitä vasten, sitä että kun sä lykkäät yli maata vasten, niin se tulo tää suksiin, se, ettei se tuu tähän pohjaan, että se pohja olisi varmaan puhki jo kulunut, se näitä olisi, niin se on tää keskimmäinen palkki tästä, niin se on revennyt tuosta nuo, että tää tuohon on painaa sitten hitsata se ja sitten se on tonne alle tullut pikkuset lohkeamat, että niistä on hiottu jo tällä harjalla ruosteen pois, että mulla on hitsi tuossa päällä, että ruvetaan täkkäilemään. Joo, JCP:hän on tuossa nyt ja hyvin on toiminut nyt sen akunvaihdon jälkeen, että ei ole sen puoleen ollut enää mitään. Tässä mietin, että minkä mun on fiksu tätä pistää. Tulla on hyvä kuva. Laitetaan se tuohon nuo, että näette, kun mä saan tämän pohjan tästä. Kato, mulla on päänuppi kasvanut, tai sitten tää kypärä ei enää auki, tämä kiristyspanta. Tehot mulla 10-150 tehot, se on 140 tai 130. Tämä on täydellä. Tämä tulee ne jumalattomat voimat siellä, kun tätä käyttää. Kunnon tehtys. Näitä Vesapien isoja poikkoja on taas kerran käytetty. Katsotaan, että siitä ne varmasti näkyy. Tämä se ei onnistu ikinä tämä tekemään. Tämä saatana läykkä, niin aina olen tää kypärä pois. No. Mä takkaan sen ensin kummastakin rannasta kiinni ja sitten lähden pikkuhiljaa vetämään tästä.
perisää, kun tässä on lunta tässä kaunassa. Täällä pohjassa. On takkaan tonne, kun tää on hyvä koneen kauan tänne. Otta varmaan miljoonaa kertaa vähän. Nyt on hitsattu kyllä täältä niin kuin jokaista niin kuin pätkittää. Tässä on vaan hitsaukset pettä. Tää keskimmäinen on jotakin paalia puristaa, niin tänne tuloa, niin pidun kovat voimat vaan. Ei vaan kestä sitä. Vetää toisen salman vielä siihen. Tämä on hyvä puhelin, on ollut se iPhone 15, mikä siinä kuvaa, mutta... Ääni kuulostaa mun korvaan paremmalle. Mutta se ei saa salamavaloa päällä kesken kaiken. Se pikkusen tollaista valumaa tuli, mutta kyllä se siitä kuuluu. Katon, että se on täältäkin. Tuostakin on sauma antanut periksi. Entäs tää? Toisellakin puolella. Mä hitsaan tuohon noit pikkuset vahvikkeet ensin ja jos mulla riittää puikot, niin sitten mä teen tänne näitä lisäsaumoja. Jos joku ei tiedä, minkä hitsi on käytössä, niin Kemppi Minark 150 tällainen puikkohitsi ja on sitten hyvä. Valliuksen mikkihitsikin löytyy talosta, mutta se on kova homma aina siirtää paikasta A paikkaan B ja tämä Kemppi on pieni, mutta se helvetin hyvä. Kannataan maajohto tolle, että ei mene. Sekin on vain, että kun tällä jotakin lunta tyyliin vetää tai jotakin muuta, niin taas paalia murtaa sille, että vääntää tällä lailla, niin se tulee ne jumalaton voima vaan tänne. Että... Tuosta... Tuosta Tapisaranasta meillä toi kahamari on kiinni, niin niistä puhumattakaan.
tähän on yksi metalliset paikana on vetänyt kolmoissaumat, niin se on niinku tuohon väliin tullut ne repijämät. Että... Täällä alempana se on se kaikista pahin. Että... Koputtelen noin kuona. Videota päälle, mutta... Pikkurälläkkä mennyt nykästä, siitä on johdat varmaan ottanut itteensä vähän, niin piti harjaa käyttää. Toinen puoli. Siinä on kolmossaumat vedetty nyt päällekkäin. Alimmainen sauma meni pikkusen pipariksi, kun mulla loppuu puikko kesken kaiken, mutta on turha selitellä. Tässä on isommat liissit kuin siinä edellisessä puolella, niin mun mielestä se näyttää ainakin paljon tarkemmin. Perkele, palo tästä. Hanskaa pikkuinen jalki. Parempi. Tästä tulee ainakin parempi mitä tuosta toisesta. Mä toki koputtelen kuonat siitä nyt. Vähän tuosta yhden puikon vielä.
huono vittu. Tämähän tuli. Tämähän on oikein hyvä sauma loppujen lopuksi. Tarkemmin katsotaan. Toki joku ammattihitsari voi olla toista mieltä, mutta ei se ole ihan paskaa. Mä vetelen nyt tuonne näihin pohjasuksiin nyt noita tukisaumoja sinne ja tänne niin kauan kuin vaan piisaa puikkoa. Siitä näkyy. Kova tuuli tuolla No. Muut on ihan jees, mutta taas ensimmäistä, kun mä tämän suksen hitsasin, niin alimmaiseen saumahan tuli pikkuinen valuma ja samoin tähän toiselle, mutta ei tuonut niin, mutta tämä on mun mielestä aika lailla onnistunut. Tai siinä mitään. Hiru kun olisi rasvapässi mukana, niin takkailisi vähän rasvaa tonne nippoihin. Vähän näyttää nuo letkut sellaisilta, että pitää uusia pian kuin. Tämä oli vasta toinen verta, kun tätä kauhaa piti hitsota, että se en ollut minä silloin. Että se oli, tämä on tullut meille 16 vuonna. 18 vuonna tätä on hitsattu ainoastaan. Silloin niin kuin täältä ja sitten näihin sylinteriin on tehty tällaiset tuet. Yksi metalliset mä tekin sen, että en ollut minä.
Ja sitten pari letkua tuonne on pitänyt vaihtaa, että tuo on ollut. Minä tuo suojus on, että mulla on muistaakseni videot, kun mä painan sen, että sitten tämä alempi, jos mä oikein muistan, vai oliko se tuo toinen, mutta kumminkin. Ei kovin paljon ole tarvinnut remonttia tehdä. Joo, kiitti kattomisesta ja palataan astialle.